Ottakaa pojat vähän aikaa. Zoomaa vähän tuota, tuo on jännittävä biisi. Tuota nyt. Kimiki! Wait a second, please, the audience could be quiet. Now we start. Laitetaan semmonen ikimuistoinen, mitä yleensä aina ollaan soitettu tällään niinku kun ollaan ollut konsertoimassa oltu ja semmonen hyvin lähen kappale näin. Kreatorin Trebutsensin siihen.
Lucia Lale astuu mielenkiintoinen orkesteri nimeltä Sunshine Lucia. Ehdottomasti jätelät. Se on näin lyhyt kuitenkaan.